Valitaan työstövälineet ja luotaan terät. Syötetään sanaa. Hyväksytään OK. Sen jälkeen luo uusi elementti. Otetaan puu ja jyrsin. Otetaan nimeksi terä 10. Se on jyrsin. Siirrytään eteenpäin. Yleisluontoinen terä. Hyväksytään. Ja työstövälineen ominaisuudet aukesi. Sieltä valitaan ensin istukka, kiinnitystyyppi. Sieltä HSK F63ERC 40G. Ja sen jälkeen mennään yleistietoihin. Terän halkaisija 10 milliä. Pituus 50. Myötäpäivään varsijyrsin. Mittoja koskevat tiedot aukaistaan. Sieltä halkaisija 10 milliä ja pituus oli se 150. Maksimityöstösyvyys 50. Liike 80. Vaakasuuntainen maksimiväli 50. Leikkauspaksuus 10. Syvyyttä ei laiteta eikä muototekijöitä. Okei, siellä on mittoja koskevat tiedot OK. Sitten annetaan terälle nopeusvalikko. Aukaistaan. Laskeutumisnopeus 5000 millimetriä minuutissa OK. Isku ei tarvitse laittaa. Minimilaskeutumisnopeus 1000 ja maksimi laskeutuminen 8000 OK. Sitten etenemisnopeus, eteneminen millimetriä minuutissa voidaan vaihtaa sinne 6000. Lähestymisnopeus 3000. Eteneminen minimi 500 OK ja eteneminen maksi 8000 OK. Pyörintä 18 000 OK. Pyörintä minimi 10 000. Ja maksimipyörintä on se 18 000. Pyörintäminimi 1000. Kiihdytysaika 4 sekuntia, hidastusaika 4. Nopeustiedot. Palataan yleistietoihin. Ja nyt sitten mitoitetaan terää, valitaan sopeuta piirrospituuteen. Klikataan terän kärestä. Nyt on oikein 150 millimetriä. Ja sitten mitataan halkaisija. Sopeuta piirros halkaisijaan. Klikataan ja näytetään terän reuna. Nyt meillä on 10 mm terää tehty ja tälle. Se varmistaa 10 milliä ja 18 000 kierrosta maksimia OK. Ja terä löytyy
Erää 10, halkaisija 10 ja käyttöpituus 150. OK.